No, tässä on taustalla se, että Suomen fotoniikan yritykset ja liiketoiminta kasvaa kovasti. Puhtaan fotoniikan liiketoiminta on 1,2 miljardia, joka on jo niin kuin ihan merkittävää toimintaa. Nyt tehdyn selvityksen mukaan niin kasvutrendi itse asiassa vain kiihtyy. Yhdeksi tällaiseksi pullonkaulaksi nousi se, että ei löydy osaavaa työntekijöitä. Kyllähän se lähti ihan puhtaasti yritysten tarpeesta. 2016 tehtiin selvitys, toimialaselvitys fotoniikassa, ja siellä kävi selkeästi ilmi, että yrityksillä on valtavat odotukset kasvulle ja myös uudelle henkilöstölle. Eli Suomessa aika pitkälti tähän mennessä niin se fotoniikan koulutus oli pelkästään yliopistotason koulutusta. Ja eiväthän niin yritykset pelkästään tarvitse niitä yliopiston käyneitä ihmisiä. Joo, Nanocomp on tähän saakka kouluttanut oikeastaan kaikki työntekijät, jotka ovat tulleet työtehtävästä riippumatta näihin tehtäviin, ettei ole ollut semmoista valmista koulutusta. Ainoastaan lähimpänä on ollut mikro- ja nanofotoniikan suunnitteluosaaminen, mitä on pystytty niin kuin yliopistolta suoranaisesti rekrytoimaan. Mutta sitten mikä liittyy muihin tehtäviin, ihan laadunvarmistukseen, tuotantolinjalle, toimimiseen puhdastiloissa, niin tämmöinen koulutus on tervetullutta. Tuotantopuoli tarvitsee tällaista fotoniikan koulutusta niin, että se pystyy skaalaamaan sitten isompiin tuotantomääriin. Ilman sitten laiteoperaattoritason koulutusta, niin tällainen skaalaaminen ei ole oikein mahdollista. Ja tämä JFK-hanke on vastannut siihen kysyntään. Meillä on olemassa niin kuin aika kovia yrityksiä, joilla on ihan maailmanluokan osaamista, aivan ykkösiä maailmassa. Ja sitten kun ne pääsevät tuosta niin muutaman kymmenen henkilön startupista sitten oikeasti kasvuun, niin ne on hetkessä satojen ihmisten niin yrityksiä.